Sirkassialaiset ovat etninen ryhmä Kaukasiasta, joka asui Kaukasiuksen vuorilla, jotka nykyisin kuuluvat Venäjälle, Georgiaan ja Armeniaan. Pitkän sodan jälkeen Venäjää vastaan, joka kesti yli 100 vuotta, ja silloin sirkassialaiset muuttivat ja asettuivat moniin maihin, kuten Turkkiin, Jordaniaan, Syyriaan ja Kreikkaan. Heidän alkuperäinen kielensä on sirkassia tai adyghea, joka kuuluu Kaukasian kieliperheeseen. Sirkassialaiset tunnetaan rikkaista kulttuuriperinteistään, joihin kuuluu perinteiset kansantanssit. He uskovat, että henkilö, joka ei osaa tanssia, ei voi taistella sodassa, joten lapset opetetaan tanssimaan pienestä pitäen. He kunnioittavat vanhuksia ja arvostavat tapoja ja perinteitä, ja he pysyvät yhtenäisinä huolimatta uskonnollisesta monimuotoisuudestaan. Sirkassialaiset tunnetaan kauniista perinteisistä vaatteistaan, jotka heijastavat heidän kulttuuri-identiteettiään. Heillä on tapana olla estettyjä menemään naimisiin sukulaistensa kanssa, mikä on tärkeä sosiaalinen perinne. Vaikka heillä ei ole virallisia juhlia, he viettävät erityistä suru- ja muistopäivää, joka on omistettu Venäjän kanssa käydyn sodan sankareille. Sirkassialainen identiteetti nykymaailmassa, huolimatta menneisyyden haasteista, sirkassialaiset ovat pystyneet säilyttämään kulttuurisen ja kielellisen identiteettinsä. On tärkeää säilyttää sirkassialaisten perinne tuleville sukupolville, erityisesti globalisaation ja yhteiskunnallisten muutosten aikakaudella.